Alex. Mitä minä vaan, että eikö olisi jo korkeaita nousti alkaa tehdä aamutoimia? Ethän sä haluaa myöhästyä ensimmäisenä päivänä uudessa koulussa. Muista myös syödä terveellinen aamiainen. Mä uskoisin, että pari omenaa on vielä jäljellä. Aamiainen hän on päivän tärkein. Mutta mun täytyy nyt lopettaa. Moikka! Pelleä jokainen. Kerro nyt! No, okei, katsotaan. No, toi vihreä kiä sinne on Miksu. Ihan täys tumpelo. Ei yhtään mitään omia mielipiteitä. Ja se on ton tummatukkaisen polkuystävä. Kuka hän on? Klaara. Se on ton porukan ydin. Siellä missä se on, on noin kaikki muutkin. Varsinkin Miksu. Mitä se kohtelee kuin jotain lelua. Aika kylmä muija, mutta veikkaan, että se on mitään ilman tosi jengiä. Entä toi
toi toinen tyttö tuossa vieressä? Ai Laura, no... Siitä mä en oikein tiedä mitään. Musta tuntuu, että se ei oikein haluaisi olla noitten kanssa. Mut kun se ei vaan keksi mitään parempaa. Musta saattaisi jopa tuntuakin, että se olisi ihan tervejärkinen tyyppi. Se on ainakin normaalia nätimpiä. Ai sä katsot sitä silleen vai? No täytyyhän nyt aina vähän katsoa sillä lailla. Just. Mä en oo muuten koskaan tänne kysyä sulta, että... Kuin sä lähit sit sun edellisestä koulusta? Wow. Hei. Sanoinko mä jotain pahaa? Ei suku. Mä en vaan haluaisi puhua sitä. Okei. Okay. No mä ymmärrän. Mut kyllä sä voit muuhun luottaa, jos sun tarvii joskus sanoa jotain. En mä oo semmonen ihminen, joka kertoo muiden asioiden eteenpäin. Vaikka ne olisikin tyyli jotain, että sulla on ollut jotain juttuja sun vanhan koulun Nexin kanssa. Joo, sori. Huono vitsi. Mut joo, oikeesti. Sä voit puhua mulla aina, jos haluat. No okei. Okay. Siis, mulla on mun vanhassa koulussa semmonen... Vähän sama jengi kuin täälläkin on. Meillä on jopa niinku ihan helvetin hauskaa. Mä oikeesti tunsin olevan siellä jotakin. Kaikki muut kattoo meitä niinku sellanen kateellisesti, että mä haluaisin olla yksi noista. Selvä, jotain niin jää. No, mitä sit kävi? Siis mä en kolme tuntia niin. Ja vei mun tytöä. No. Aika perseestä. Aika perseestä vai? Kuvittele, sä oot rakentanut jotain niskalimas monta vuotta. Sitten joku vitun pelle tulee ja repi sut kaiken. Mitä ikinä mä sit silloin yritinkään? Sai kaiken kääntymään mua vastaan. Teki musta koko koulun ärryä. Mä olisin oikeesti niin, niin paljon toivonut, niin että mun kaverissa olisi tukenut mua. Tai ainakin, että Erika olisi tukenut. Se tyttö vai? Se tyttö. Mä olin ihan yksin. Ihan oikeesti. Mä olin ihan yksin. Siis oikeesti. Kuka ei soittanut enää mulle? Mitä ikinä mä yisinkään? Mä olin oikeesti ihan harmaata massaa. Mä olisin pois sieltä. Mä en jaksanut enää katsoa niitten virrileviä naamoja. Tommonenhan perseestä, että on tommosia ystäviä. Mun mielestä se ystävyyden ei kuulu sun mikään kausituote, että ollaan vaan sillä kun huvittaa. Sen takia mä valittinkin tarkkaan, että kenen kanssa mä oon ja kenen kanssa mä en. Mä olisin olla vaan niinku jotain, tiedäksä. Mä olen niinku, että mä oon katsoa samalla tavalla kuin mua katsottiin. Tai ainakin samalla tavalla kuin... Noita katsotaan. Noita. Onks tosissas? Onpas sulla tavoitteet. Oikein korkealentoista ajattelua. Ota vaan. Mä en aio jäädä tähän tossaan.
Okei, nyt mä näytän. Idiootilta. Ei ku oikeesti. Oikeesti. No, siinä tapauksessa ihan helvetinmoiselta idiootilta. Voi jumaa. Mut oota vaan, kun mä pääsen siihen jengiin. Jos mulla on hyvä päivä, niin voi olla, että otan sutkin siihen mukaan. Mä en malta odottaa. Ainakin tulee ylös tommonen passi. Kahden nimen adressi tosi. Kuulet sä puhuvas mukaan. Hei! Mitä sä teet mun veljelle? Siis en mä mitään, siis lähde vähän täällä alle. Mut hei, mikä meidän? Eikö sä just tän takia lähtenyt pois sun edellisestä koulusta? Ootteks te huomannut miten toi uusi jätkä kyylää meitä ihan koko ajan? Häh? Kuka? Ketä istuu toi hipsteripellen vieressä? Siis kuka? Ihan sama. Turha sulle on mitään selittää. Laura, kyllä sä tiedät, kenestä mä puhun. Joo, istuu tuossa Saaron vieressä. Sen nimi taitaa olla Alex. Ihan sama mulle, mikä sen nimi on. Mua vaan kiinnostaa, mitä se hakee tuollaisen kytteyksellä. No tuskin se siellä mitään hakee, kunhan kattoo. Laura, ei ihmiset ikinä vaan kato. Kyllä niillä on aina joku juttu siellä taustalla. Mä veikkaan, että sä haluais olla meidän kanssa. Mistä nyt silleen päättelet? No, eikö sä nyt oo mukaan huomannut, mitä se aina koittaa pyöriä jossain meidän lähellä ja tehdä jotain aloitteita? No joo, mut... No mut mitä? Laura, älä oo noin nihkee. Mä veikkaan, että tässä olisi ihan loistava tilaisuus, jos pitää vähän hauskaa. Mitä sulla nyt on mielessä? Niin jos se oikeesti haluaa hengailla meidän kanssa, niin eiköhän se ole valmis tekemään sen eteen jotakin. Tai vaikka mitä. Katsotaan mihin sille riittää pokkaa. Alex! No, mitä? Me ei ollutkaan varmaan vielä tavattu. Joo. Klara. Moi. Laura. Moro. Miksu. Alex. Ihan kiva nimi. Ai, kiitos. Sopii sulkonäöllekin. Onko se hyvä juttu? Se on ihan okei. Yes. Mut oli meillä ihan oikeatakin asiaa. Sä oot ihan uusi täällä koulusektioon. Joo, mä oon täällä toista viikkoa. Sä oot varmaan tosi yksinäinen, vai mitä? No, en mä tiedä. Mä oon hengailu täällä yhä Aaronkaan ja... Aaronkaan? Se hipsteripelle. Kuule, ei sellaistenkaan kannata liikkuu, jos sä haluat päästä piireihin. Ja mä näen susta, että sä haluat. No, kenenkään muistat kannattais liikkuu? Sellaista, jotka ymmärtää hyvän päälle. Ja usko pois, me ymmärretään. Mut kai sä ymmärrät, ettei meillekään tänne status syntynyt itsestään. Se pitää rakentaa. No, miten se semmonen sit rakennetaan? Hyvä. Mä tiesin heti, kun mä näin sit, että sus on potentiaalia. Nää huomenna varikolla. Tut sitten yksin, okei? Okay? Joo, mä lupaan. Ja katokin, ettei tuu myöhässä. Juu, en tuu. Oletteko te miettinyt niitä tehtäviä, niin kuin mä käskin? Joo. Mulla on pari mielessä. Tästä tulee siistiä. Ei kuitenkaan laita se tekee mitään ihan kauheeta. Siis jotain, jos se joutuisi johonkin ongelmiin tai jotain. Hei, älä jaksa olla tonne pyhimys. Ei tällaista tilaisuutta tuu kuule hirveen usein eteen. Tuolta se tulee.
valmis. Antaa tulla. Okei. Sun pitää tehdä 4 tehtävää. Ja kaikki pitää tehdä loppuun asti. Joo, totta kai. Ja eikä mitään kitinää. Sitä varten sulla sun mutsi. Okei, ootko valmis? Olen valmis. Okei. Tiedätkö sen nettikahvilan, minne kaikki no-lifeit menee? En, koska mä en ole mikään no-life. Aa. No ihan sama. Meidän koululainen, yksi sellainen, kyllä tiedätte. Joka päivä se menee sinne. Varmaan pelaa vovi tai jotain ihan sama. Me halutaan, että sä viet sen muistitikun. Mitä siinä muistitikussa sitten on? En minä tiedä. Varmaan jotain japanilaiset pornoa. Ihan sama ei mua kiinnosta. Mut se ei oo tähän homma ydin. Vaan se, että sä haet sen ja tuot sen meille. Exact. Selvä. Koska me voidaan aloittaa? Hei, äkki pois täältä! Miksi? Okei, jäämä jää haaviksi maa! No, saitteko homman hoidettua? Voi että kun voi painaakin yksi vasika noin paljon. No siinä minun venät puutsit. Sä vaan jäit seisomaan siihen. No mä... En mä tiedä. Siis mitä ihme hyypyöt ne oikein oli? Siis näkö, ketkä kantaa sitä roskapussia vai? Ne puhuis ainakin jotain Venäjää ja puhuis jostain vasikasta. Ne oli varmaan jotain rikollisia. Niillä oli varmaan joku ruumi siinä pussissa. Sellaisen muistitikun! Taisi se tiedä! Ja se oli vielä se sama poika, joka oli siellä taukolla! Mitä Iikoville nyt sanotaan? Sun brazeri takki, ole on abe! Aiesportan timono! Tuka tää. Onneksi jotkut sentään valitsevat lain oikean puolen. Jaa, veljeni. Ei kehota Iikoville sanakään tästä. Mitäs täältä teet? Haluatte te sotkeudu näihin hommiin? No, se... Oli mun mielestä vähän ilkeä, että sä pöllit sen muistitikun siltä nörtiltä, niin mä ajattelin, että mä hyvitän sen asian. Sit sä sössisit kaiken. Mitä sä tarkoitat? No, sä otit ihan väärän muistitikun. Sä otit noitten pukumiesten siellä. Mitä? Joo. Mitä sit teit? No, laitoin sen, mikä mun pitää antaa sinne nörtille, niin annoin sen niille. No, mitä ne sisälsit? Japanilais porno. Täältä tulee hyvä. Mietin niitä ilmeisiä. Sä oot pärjännyt yllättävän hyvin, mut katsotaan selviksi tästä viimeisestä. Ei oo mitään katsottavaa. Pistä toi ikkuna paskeksi. No, entä jos mä osun johonkin ihmiseen? Täs sä annet jätä noin kitinät sun mutsille. Heitä se pallo. Tai sit sä voit sanoa hyvästi meille. Ei uskoisi, että yhden saatanan muistitikun metsästäminen syö näin paljon miestä. Jälle jotain jäljittää. Jäljittää meidän ilmme. Tietänä! Miten sinä sinä hionut?
Niin se tie meidän käkeä! Viedä! Viedä! Tultiinko me vähän huonon aikaan? Entä toki? Olin juuri alkanut vähän tässä leipua. Oletan, että teillä on jotain minulle. Jotain, joka alkaa emmelle ja lopuulla. Lopuulla. Ulla. Lopuulla. Katsospa mä. Siinä kävi vähän niin, että... Meille tuli suoritusvaikeuksia. Ei se mitään. Noin käy jokaisella vähintään kerran elämässä. Mutta nyt minä tahtoisin oikein paljon minun muistitikkua. Sitä me vähän puhuttiinkin. Se jäi saamatta. Puertorikolaiset? Ei. Yksi. Lukioilainen poika. On siinä mulla kans kaksi saatanan taliaivoa! Oikein urpo ja turpo! Miten meidän tulisi pyörittää rikollisorganisaatiota, jos yksi pikku poika on parempi rikollainen kuin te kaksi juhteensa? Me tässä selkeinkään mietittiin, että voitais ottaa jauhoja tykistö käyttöön ja mennä syövään sen pojan koululle. No siinä on oikea kuningasidea! Mennään sinne pysyt paukkuen ja huutaen sinne koululle ja se olisi niinku paras idea, jos me halutaan saada jepareiden huomio. Se oli kuulla sun idea. Tällaista ei olisi ikinä tapahtunut äitivän ajalta. Siellä rikolliset ollaan rikollisia ja tunarit tunareita eikä toisinpäin. Mie puhu sille. Hei pomo. Igor hei. Älä nyt masennu. Musta tää oli just hyvä idea. Kaikki isoimmat ja pahimmat, pelottavimmat rikollispomot tulee tunnetuiksi just jollain tällä tavalla. Tää voi olla tilaisuus, jota sä oot ottanut. Mieti. Ja mieti, mitä Stalin tekis. Mä kutsuin häntä papaksi. Kiitos, Sergei. Sinä se aina löydät oikeat sanat. Ehkä ei tämä teidän idea olekaan hassumpi. Niin idea. Niin. Nyt mä käytän kaapilla. Ei homossa mielessä. Jos me hoidamme tämän, niin hoidamme sitten kunnolla. Olenkin halunnut esitellä jo pienen ystäväni jollekulle. Ei homossa mielessä. Ja pienellä tarkoitan luonnollisesti isoa. Ja just tavalla tätä pyssyä. Tietenkin. Mennään! Tää pelaaminenkin soi paljon paremmin nyt heti. Nyt mulla on oikeesti tuntuu, että kaikki on hyvin. Mä voitan jo sua niinku ekaa kertaa kerrankin. Just joo. No, mut hyvä, että ne on kuitenkin loppu. Mä en jaksa tehdä yhtäkään tehtävää enää. Joo, mut tärkeintä on nyt se, että mä pääsen siihen jengiin, mihin mä oikeesti halusin. Ja mä tein sen. Mä pystyin siihen! Aatteeks nyt sit feirata mut vai? Aika lojaali tommoselt kaverilt. Mä kuitenkin autoin sua siin. Ois kiva saada vähän jotain respektiä.
Siis ei sun ollut pakko mua auttaa. Sitä paitsi sä itse asiassa mua aloitin niinku auttamaan. Siis en mä sun apua ees tarvinnutkaan. Sä tosissas. Mä kuulen tiedän miten mä puhun. Ja mä oon tosissani. Ja mä pystyn paljon parempaan mitä sä luulet. Mä koetan et sä vähätellä mua. Vähätellä? Sä täs mua rupesit eka vähättelemään. Ois teis vähän kiitollinen. No pitäisikö olla? Sä niin saatana itsekäs äijä. Ihan hyvä vaan, että sä menet sen sun pelleporukan kesken. Kyllä hauskaa diiva-elämää. Oli kivat bileet. Mä kuulen, olisin halunnut saada nää siirryt ihan itteen. Joo, ihan perus. Musta tuntuu, että kaikki asiat pyörii sun avaa ympäri vaan. Moi. Tuoko on se poika, joka vei muistitikku? Jep. Tuoko on se poika, joka sai teidät näyttämään täydellisiltä tumpeloita? Jep. Tuoko on se poika, joka tulee katumaan sitä päivää, kun hän syntyi? Jep. Me menemme nyt tuonne kouluun. Me etsimme tuon pojan, tuon Ipanan, ja me pistämme tämän maksamaan teoistaan. Otamme muistitikun takaisin. Pistämme tämän maksamaan vähän lisää. Joo. Ja lähdemme ennen kuin jeparit kerkeä paikalle. Yes. Jep. Hyvä suunnitelma. Mennään. Mennään. Silloin niistä, kun me tehtiin niitä tehtäviä. Nää samat tyypit. Mitä kukaan seurasi meitä? Älä jaksaa! No? No äijät. Ne on ne samat, ketä on seurannut meitä koko ajan sen niiden tehtävien aikana. Et oo tosissas. Olenpas. Ja tuolla ne huutaa nyt sun nimeä ja vaatii jotain ihme muistitikkua. Muistitikkua? Muistitikkua. Ei hitto.
Muistatko sen ekan tehtävän, minkä me tehtiin? Joo. Aa! Mut eihän ne voinut olla siellä. No sä et oo muutenkaan ikinä ollut perillä mistään. Sä vaan oot koko ajan miettinyt sitä saatana Klaaran bossia. Onks nyt hienoa, kun elämä on ihan coolia silleen? En mä liiku enää niitten kanssa. No, ehkä ne hyväksyvät sua jengiä vai? Ei. En mä sitä ku... Ei sun tarvi sanoa yhtään mitään. Siis mä ymmärrän ihan täysin. Ja sori. Siis ku... Mä olin ihan täys idiotti sua kohtaa. Jälleen. Oot tonne marttyyri. Se muistitikku. Eikö sä laittu silloin sen reppuus? Sä oot paras. Todellakin. Ja nyt meidän pitää löytää joku tapa. Meillä me saadaan toi niille mafiosoille ilman, että me kaikki menetään meidän päät. Sä oot oikeassa. Lähdetään. Musta vähän tuntuu, että... Tikku niille. Mäkin häin pois. Onks sä ihan tosissas? No olen. Nehän ampuis mut heti. No ihkä ampuis, mietin nyt. Jos te ampuis sut, ne olis niin paljon paskaa käsistä, ne ees pääs pois täältä ylös. Ja niitten pitää nimenomaan päästä pois täältä yhdessä ajassa. Jos sä niin saat. Mulla ois tää muistitikku. Satanan idiotti! Mitä sinä teet? Tuolla pojalla oli se muistitikku ja sinä ajoit sen pois! Ne olivat seitsu sinä! Mene perään! Tämä on niin monella tapa väärin! Hei! Sikäret. Hei. Meillä on täällä ja kone on auki. Kato tätä. Onks meidän muka aikaa pellellä joku koneen ja muistitikun kanssa? Kato tätä! Eikö sä halua? Ase! Eikö sä halua? Ase! No niin! Eikö sua muka kiinnosta yhtään, mitä me jouduttiin tähän tilanteeseen? Okei. Nopeesti. Ivan, enkö minä ole sanonut, että työt aikana pitää kännykkä pois päältä tai äänettömänä? Minä vannon, jos sä nuolka taas. Dion Djerkei. Ilmoittaa varmasti, että on saanut tikkunut takaisin. Haloo, Sergei. Anteeksi, minä olen nyt oikein kuullut. Tämä ei ole Sergei. Sinä! Mitä sinä olet tehnyt Sergeille? En minä elä mielikuvitykseesi varaa. Tärkeintä on se, että siis miehensä epäonnistui. Nyt meillä on tämä ase. Ja sen lisäksi me tiedämme, mitä muistitikussa on. Kuinka sinä oikein kehtaat? Se on henkilökohtaista! Se tuli huomattua. Kaikki sun viime puhtina harrastamat huumekaupat, pahoinpitelyt, työstöt ja alamaailman kokoukset muuttuvat.
mukavasti ylös saavutettuna. Tällä tiedolla ei pelkästään sulle saisi ikäänkua, vaan myös monelle muulle. Millainen tyhmä rikollinen pitää tämmöisiä todisteita noin helposti saatavilla? No, työaikana ei saattaa kuvia ja päiväkirjat on ihan liian neittimäisiä. Ja sit nyt... Sille ei ole väliä! Tärkeintä on se, että sinä tulet nyt takaisin ja annat minulle minun tikkuni. Tuu hakemaan. Ei, vaan sinä tuot sen tänne tai pari sinun koulukaverisi saa kuulan kallon. Mikäs siinä? Kun me viedään tää muistitikku poliisille, niin teillä on sisällä lisäksi muutama murha lisää CV:ssä. Onnea vaan. Kuinka sinä oikein ketä? Ivan, mene hakemaan minun muistitikkuun. Niillä on jälkeen pyssy. No anteeksi! Jos sun olisit laittaa työpaikkahaku ilmoituksen, että mafiosona oleminen, täytyy vähän huolehtia pyssystä! Mene! Tai saat varo minun pyssyäni! Sä käyttäydät kuin ihan kuin 5-vuotias. No pakko! Mä muuten kuulisin housu tai menettäisin tajuni. Toivottavasti se suunnitelma nyt toimii. No, jos ei toimi, niin mä keksin matkalle jotain positiivista. Oltä! Nyt on huono hetki! Nyt! Kysy ei ole siitä, että juurelta minä tavata sinun venhempäsi vai ei, vaan siitä, että nyt on... Emme tiedä! Kaija! Siis sinun isäsi on järsyttä. Okei, nyt meillä on kaksi asetta, kaksi maassa. Eli enää tarvii löytää hänet. Mä oon kiinnostunut lähteä yhtään pystypalkkoja sinne. Ties mitä se sekopaa keksii, jos tulee nurkkaa ajatuksia. No miten me sitten tehdään? Jos me saadaan poliisit, niin se on ihan paniikki ja... Niin. Mulla on ehkä idea, mutta sä et tuu pitämään siitä. Pystyn vieläkään käsittämään eilisiin tapahtumiin. Siis ihan uskomaton juttu. Ihan kuin jostain leffaista. Niinpä, mut onneksi nää jättänyt vankilassa. Joo. Mulla on itseasiassa vähän sankariolo. Tai siis sullakin pitäis olla. Ilman sua mä en olisikin pärjännyt. Kiitti oikeesti. Sä oot oikees. Joo, mua on se ollut ihan kuses.
Ja kuka tässä on nyt itse keskeinen? No mut hei, mulla on sitä syytä. Sä oot ihan oikees kyllä. Ja sori muuten vielä siitä, kun mä olin aika ylimielinen sua kohtaan niitten tehtävien jälkeen. Ei se mitään. Pääasia, että sä uskoit itseäsi ja saat loppupeleissä mitä sä halusit. Alex, mulla on nyt tultu sellaiseen lopputulokseen, että se mitä sä teit teille, niin se oli ihan kunnioitettavaa. Joten kuuntele tarkkaan. Me ei sanota tätä toiseen kertaan. Me halutaan sut mukaan meidän porukkaa. Tää? Oikeesti vai? Kuten sanoin, me ei sanota tätä toiseen kertaan. Vau! Wow. Tää on kunnia. Mut musta tuntuu, että mä oon löytänyt jo paikkani tästä koulusta. Ja mä oon ihan tyytyväinen siihen. Joten kiitos, mut ei kiitos. No siinä tapauksessa mäkin varmaan saan itse päättää, että missä porukassa mä haluan olla. Musta tuntuu, että me ollaan vähän kasvettu erilleen. Muutenkin musta tuntuu, että mä aina vaan kolmantena pyöränä teidän seurussamme keskellä. Laura, mitä sä oikein selität? Me ollaan oltu parhaita kavereita alakoulusta asti. Olisiko se ihan kamalaa, jos mä joskus hengaisin teidän seurassa? Musta vaikutti tosi hyviltä tyypeiltä. Mitä sä sanot? No... Come on, ei sun tarvi muut kysyä. Saat hengata ihan siellä, missä sä itse haluat. Sun tuolla. Kiitti. Mä en voi uskoa tätä. Hei, ajattelin asiaa hyviä puolia. Nyt meillä on enemmän aikaa toisille. Hei, Laura!